esimerkiksi kirkossa yleensä ollaan papin kanssa, keskustelen, että missä mä saan kuvata ja missä mä en saa kuvata. Mutta yleensä se on kompromissien tekemistä. Esimerkiksi kirkossa mä liikun yleensä tosi hiljaisesti, mä kävelen varpaillani, koska mä en halua aiheuttaa siellä ylimääräisiä ääniä. Juhlapaikalla mä menen ihmisten eteen, kun mä kuvaan hääkakuleikkausta, mutta se on välttämätöntä, koska mun pitää saada siitä parhaat kuvat siitä tilanteesta. Et se on vähän semmoista kompromissien tekemistä ja semmoista tilannetajua, että milloin sä voit mennä johonkin tilanteeseen ja milloin et. Mutta yleensä linssivalinnoillakin siihen voi vaikuttaa, että aina ei tarvi olla ihmisten naaman edessä niin sanotusti kuvaamassa tilanteita. Semmoinen yleinen trendi on, että hääparit haluaa aloittaa kuvauksen jo aamulla. Ne haluaa koko päivän dokumentaarisen kuvauksen. Eli aloitetaan jo aamulla silloin, kun tytöt laittaa meikkiä päälle ja laitetaan pukua päälle ja valmistaudutaan siihen päivään. Ja sitten sen jälkeen kuvataan kirkon menot ja sitten mennään juhlapaikalle, otetaan ehkä ryhmäkuvia ja perhepotretteja ja kuvataan sitä juhlapaikan tunnelmaa. Et kyllä yleinen trendi on se, että multa aika paljon ostetaan ihan koko päivän 12 tunnin kuvauksia.